Hyvää iltaa kamppailu-urheilun ystävät. Tervetuloa seuraamaan jo 25. kamppailulajien huipputapahtuma Fight-festivaalia Helsinkiin Töölön kisahalliin. Minä olen Petteri Maunu ja kommentaattorina toimii Mikko Rupponen. Hyvää iltaa. Potkunyrkkeilyssä on erittäin mielenkiintoista nähdä Jukka Saarisen ensimmäinen raskaan sarjan EM-tittelin puolustusottelu, kun häntä vastaan asettuu Saksan Michael Diener. Jukan kanssa sparranneena tiedän, että ainakin Jukka on kunnossa. Ja lähetys lähtee liikkeelle vapaaottelun alle 67 kilon kamppailusta, jossa Espoon Kehaiden Joni Salovaaraa vastaan asettuu Latvian Anton Stepanov, joka kävelee tässä kehään valmentajansa Robert Hamullinin kanssa. Hamullin vetää Shidokan seuraa Latviassa ja heiltä on tullut muun muassa Japanissa hyvin ammattilaiskehissä menestynyt Arbocius, joka voitti King of Pancrase-tittelin jopa Japanissa. Ja nyt astelee Joni Salovaara kehään. Ja Jonista haluaisin sanoa sen verran, että hänen listansa on valehteleva lista siinä mielessä, että ainoastaan tappioita, mutta erittäin koville kavereille, eli vain listaa tuijottamalla Jonista saa mielestäni väärän kuvan. Aivan totta, että jos sanotaan, että Serdokissa, että ammattilaisista on 0-3, niin käytännössä sieltä puuttuu jopa yksi ammattilaisvoitto OP Puhakkaa vastaan, ja sitten amatöörinä hän on ollut erittäin menestynyt, 12 voittoa, on 3 tappiota. Aivan. Ja viime vuonna SM:ssä esimerkiksi niin oli hyvä alasvienti. SM:ssä niin jäi loppuottelusta pois loukkaantumisen takia, että muuten vei erittäin suvereenisti kisoja. Et voitti hallitsevan Suomen mestarin silloin niin todella selkeästi. Ja tässä latvialaisilla on tämmöinen aika tyypillinen Latvian Liettuan kaveri, että alasviennin puolustus, että koetaan sitoa kaveria ja passivoida ottelua. Et lähinnä toivotaan, että tuomari nostaisi ottelun pystyyn. Yleensä tuossa vaan niin väsyttää kätensä ja jossain kohtaa kaveri saa sitten pään pois, niin kuin Jonikin varmasti aivan kohtaa. Ja näin. Kyllä. Molemmat ottelijat vaikuttavat erittäin kovakuntoisilta. Kyllä joo, ja ainakaan rasvoja ei ole liikaa, että varmasti on hyvä kamppailu tulossa. Lyhyellä varoitusajalla kovakuntoisen näköisenä. Aivan, että Jonihan veti käytännössä noin 10 päivässä 6 kiloa painoja ja toki muuten kovassa kunnossa, valmistautunut 28.3. ottelemaan Oulussa Joni Haakkaa vastaan ja nyt vaan sitten pikkasen kevensi harjoittelua jo aikaisemmin ja tiputti painot tähän ja silleen yllättävän helpostikin meni painot, että jos ajattelee, että mun mielestä ne kävi jo alle 66 kilonkin siinä, että hän pystyi sitten tankkaamaan nestettä siinä ennen virallista punnitusta, kun huomasi, painot oli jo selkeästi alle. Että käytännössä niin Joni on 65 kilon sarjan ottelija kyllä. Vaikka ei ole siinä saada ikinä otellutkaan, että yleensä otellut 70 näitä kätsivät. Kyllä, ja käsilukkoa hakee aktiivisesti. Hyvin Oulusta latvialainen kuitenkin, ettei päästänyt. Kyllä, olin mukana tilanteessa. No, nyt on jo lopetus lähellä kyllä. Saako painettua lantiolla tarpeeksi? Ei. Hieno tilanne taistelu. Kyllä. Ketjupainia. Jonihan on silleen monipuolinen ottelija, edustaa hyvin tätä nykyaikaista vapaa-ottelukulttuuria. Osaa ottaa pystyssä, osaa ottaa matossa, osaa painia, osaa juutsua. Että uuden sukupolven all around. Kyllä, ehdottomasti. Ja tässä just kun kaveri koittaa puristaa tuolta pääseudulta, niin järkevästi jäi tuonne sideen vastakkaiselle puolelle, niin kuristus ei osu kaulalle ja näin nyt on pää vapaana. Ja ainakin tämä alku näyttää siltä, että Salovaara vie ja latvialainen koittaa vaan niin estää tai hidastaa vääjäämätöntä. Nimenomaan. Nyt pääsee mounttiin. Aika suvereenisti tuli mounttiin kyllä. Ja hurjan näköistä. Tästä kun pääsee tuon kaurin rinnan päälle istumaan, niin sitä pääsee lyömään vahvasti. Ja nyt tosi hyvin äsken pääsi estämään, että
osaa kuitenkin tuolla matossa sen verran, että pääsi siltaamaan tuossa just. Vahva silta. Kyllä. Et Stepanovillahan on tosiaan vain yksi hävitty ammattilaisottelu taustalla, mutta hän on kuitenkin 10 vuotta harjoitellut ja Latviasta kehuvat, että hän on yksi heidän isoimpia niin kuin lahjakkuuksia, mutta tosiaan kun ikä on vasta 19, niin varmasti on vielä paljon opittavaakin. Kyllä. Ja taas Joni hakee käsilukkoa. Käsilukkohan on Salovaaran lempitekniikka. Vahvoja lyöntejä nyt. Mutta toisaalta näkyy myös Jonin kärsivällisyys, että ei vain lyönneillä yrittänyt, vaan pystyy vaihtamaan vielä. Ja taas kuristukseen. Ja tästä kyllä nyt on syvällä kuristus. Pystyykö latvialainen pääsemään irti? Ja siellä taputti. Kyllä. Ja näin Joni Salovaara on voittanut Anton Stepanovin kuristuksella takaa ensimmäisessä erässä. Toivottavasti Joni ei saanut mitään vammaa, että pystyy ottelemaan 2 viikon päästä. Aivan, että tässä on kuitenkin hanskat ei ole liian paksut, mutta niiden tehtävä on tietenkin suojella kättä, että käsi ei hajoa, mutta ainakin tuossa näytti, että yksikään lyöti ei olisi osunut silleen pahasti, että olisi lyönyt vahingossa kanveesiin tai otsaan. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa Outi Louhimon vapaaottelun debyytti Ukrainan Ekaterina Tarnavskajaa vastaan. Louhimohan on pärjännyt erittäin hyvin potkunyrkkeilyssä, tainyrkkeilyssä, potkunyrkkeilyn Suomen mestari ja on otellut tainyrkkeilyn ammattilaisten maailman mestaruudestakin. Ja ennakkoluulottomasti on vaihtunut vapaaotteluun. Sitä pitää arvostaa. Jos toisessa lajissa hyvä ja erittäinkin hyvä ja nöyrästi lähtenyt harjoittelemaan vapaaottelua. Kyllä, ja Outihan aloitti viime elokuussa vapaaottelun, otti sen jälkeen vielä yhden tainyrkkeilyottelun ja nyt tosiaan sitten vastaan asettuu Tarnavskaja, Ukrainan potkunyrkkeilymestari ja ottanut muutaman vapaaottelun ammattilaisottelun jo. Eli siinä mielessä vapaaottelijana kokeneempi kuin Louhimo. Ja todennäköisesti ottelu tulee olemaan aika pystypainotteinen, että molemmilla kuitenkin kokemusta pääosin potkunyrkkeilystä ja Outi on ainakin kokoisekseen naiseksi vahva ja tässä kun äkkiseltään katsoo ruumirakenteita, niin voisin veikata, että on vahvempi kuin vastustajansa. Kyllä näin on. Rauhallisesti Outi lähtenyt liikenteeseen. Hyvä. Hieno. Tosi hyvin osu tarkasti etumaisella suorallaan. Tässä on kuitenkin, vaikka jos ajattelee, että on hyvä pystyottelija ennestään, niin vapaaottelun ja potkunyrkkeilyn pystyottelun on kuitenkin erilaista. On, ja nykyaikainen vapaaottelu on ennen kaikkea vapaaottelua, ei hyvää nyrkkeilyä, vaan hyvää vapaaottelua. Aivan, eli esimerkiksi kombinaatiot ei ole samanlaisessa roolissa kuin nyrkkeilyssä esimerkiksi. Kyllä, ja painiotteita ja nyrkkeilyä pitää osata sekoittaa. Pelkästään hyvä nyrkkeilijä ei pärjää hyvää vapaaottelijaa vastaan. Aivan, siinä oli äsken hyvä väistö ja sen jälkeen tulikin taas yksi alapotku vastustajalta perille. Ja hyvin kontraataa. Se etumainen suora toimii kyllä hyvin Outilla. Kyllä. Outihan on pääsääntöisesti keskittynyt nyt viime aikoina harjoittelussaan mattokamppailuun ja pystypaineopetteluun. Ja tämä lyömisen harjoittelu on enemmän sellaista ylläpitävää ollut, mitä olen ymmärtänyt. Ihan oikein. Nyt. Vihaisesti pääsi Outi osumaan. Kyllä. Vähän epätarkkaa on tämä Ekaterinan lyöminen. Kyllä Outi vaikuttaa rauhallisemmalta, kokeneempi. Hänen olemuksensa tuntuu
tuntuu kokeneelta, vaikka tämä on hänen ensimmäinen vapauttelunsa. Kyllä, kyllä. Outihan on pitkään ollut Fight-festivaalissa, ollut tätä Fight-festivaalin vakiokaartia jo monen vuoden ajan, ja hänelle aina nämä Fight-festivaalit ovat olleet kevään ja syksyn päätapahtumat, ja niitä varten hän on kuntohuippunsa asettanut. Näyttäisi nyt taas olevan näin, että se mitä Outin matseja on nähnyt, niin aina hän on parhaat ottelunsa ottanut juuri täällä kisahallikehässä. Erittäin hyvin. Liike on hyvää myöskin. Niklas Wienberg on tehnyt hyvää valmennustyötä Outin kanssa, ja ymmärtääkseni just tähän liikkumiseen on panostettu aika paljon, että liike säilyy, tasapaino säilyy ja lyönnit lähtee aina hyvästä tasapainosta, jolloin niillä on enemmän voimaa tietenkin. Kyllä, kyllä. Itsekin olen ollut Wienbergin koulussa ja pelikirja pistettiin uusiksi. Oi. Siinä molemmat osuu samaan aikaan, tuo tämmöinen ristilyöntitilanne. Miten toimii Outin paini? Ja nämä tilanteet ovat vapaa-ottelua. Paini klintsin jälkeen pitää saada lyönnit lähtemään rennosti. Sitä on vaikea harjoitella sparraamalla pelkkää nyrkkeilyä, vaan pitää sparrata vapaa-ottelua, missä sekoitetaan painia ja nyrkkeilyä. Aivan. Jaha, saa nähdä, päätyykö ottelu nyt mattoon. Ei. Hyvä uppari. Hieno uppari. Nyt on ukrainalainen hätää kärsimässä. Outilla tulee vähän tiikerisilmää. Ahnaasti hakee Ekaterina oikeata jalkaa kiinni. Että aina kun Outi on potkassut, niin hän on tarttunut jalasta kiinni. Että. Ja nyt Outi on selässä periaatteessa, että kunhan saa pään vapaaksi tuolta, niin ja taitaa onnistua. joo, se on vaan ajan kysymys. Kyllä. Että. Noniin. Ja nyt on tuossa half guardissa. Osuu melkein niskaan, mutta ei ihan. Näin ensimmäinen erä meni kyllä selkeästi Louhimon nimiin. Kyllä, ilman muuta. Siellä on Niklas Wienberg, Joni Salovaara oman ottelunsa juuri käynyt ja Jarno Nurminen kehäkulmassa. Siinä oli hyvä lyönti ja heti jatkaa, mutta ei päässyt osumaan yhtä selvästi enää uudestaan. Hyvä erä ja hienoa naisten vapauttelu. Ehdottomasti. Outi otti kyllä tosi viileästi, että hyvä tilanne. Oikein. Ja just niin kuin puhuit, että painitilanteen jälkeen niin jatkaa lyönnin. Joo. Ja tässä sama ollaan klintsissä ja hieno uppari. Kyllä. Se oli tuon erä paras lyönti. Ja toinen erä. Ja Outi löi heti vasemmalla suoraan perille. Taas hyvä etumainen. Hienoa. Etumainen suoraan erittäin tärkeä tekniikka vapauttelu. Ajattelee, että se on niinku, taas hyvä. Ja Outilla on hyvä tuli ja liike. Lyönnin jälkeen hän itse liikkuu. Kyllä. Miten liikkuminen Outilla on kehittynyt? Jos ajattelee jotain ihan pari vuoden takaisinkin otteluita, niin ei mun mielestä ihan yhtä hyvin liikkunut. Etenkin nyt viime aikoina niin kehittynyt ehdottomasti, että osaa pitää se etäisyyden. Ja tietenkin vapauttelussa on hyvin tärkeää, että kyllä. Yksittäisen lyönnillä on suurempi merkitys kuin oteltaessa isommilla hanskoilla. Jälleen hyvä uppari. Ja hyvää kombinaatiota. Ja Ekaterina haluaa selkeästi viedä ottelun mattoon, ei viihdy enää Outin kanssa pystyssä. Mutta ei taida
ukrainalaisen voimat riittää ja painitaidot siihen, että lähinnä jää tähän niskasta puristamiseen. Että kyllä näissäkin tilanteissa taas näkee, että Outikainen ei ole ihan hirveästi paininut. Että tietenkin tuo pelisilmä on hyvä, kun on pitkään harjoitellut kamppailla ja näin, mutta tässä niin kuin semmoisia niin kuin painijan niin kuin juttuja ja käyttämättä, että pikkasen horjuttaa kaveria tai lähtee judotyyliin kamppaamaan tai näin. Niin. Kyllä. Mikä on tietenkin ymmärrettävää, että jos ajatellaan, että hän elokuusta alkaen vasta harjoitellut vapaa-ottelua. Siihen nähden itse asiassa menee hyvin. Erittäin hyvin. Et Outillahan siellä oli hyvä taitto. Et Outilla tosiaan toi pystypaini kokemus on eniten juuri sitä tainyrkkeilyn pystypainia, että haetaan niskoista kiinni ja käytetään polvia. Mitä hän tässäkin ottelussa jo esittänyt. Mutta siihenkin on ihan mahdollinen rakentaa, että se ei kuitenkaan ole sitten niin vierasta, mitä puhtaasti potkunyrkkeilypohjaisella ottelijalla. Aivan. Tässä ukrainalainen koittaa lähinnä niin kuin passivoida tilannetta, että pitää Outista kiinni. Mutta on vähän tuollaista niin kuin elojäämiskamppailua, ettei siinä niin aktiivisesti haeta mitään lopetuksia, että periaatteessa eikä niin kuin positiivista poispääsyä. Että tästä näin. Nyt Outi pääsi nostamaan itsensä ylös ja